Morjesta vaan kaikille, mun nimi on Feet ja tervetuloa mun taloon. Eiköhän me mennä vaan suoraan sisään. Heti aluksi mä haluaisin näyttää meidän vierashuoneen. Ja kuten näette, talo on täynnä bling bling ja mun frendi MC No-Name nukkuu täällä. Hei, antakaa miehen nukkuu. En mäkään tuu teidän taloon pelaa bilistä kun te nukutte. Tajuutteko te? Siis mitä te oikein teette? Tulkaa mun pelihuoneeseen. No niin, ja tervetuloa mun lanihuoneeseen. Täällä on kyllä nyt jotain spurgoja, en tiedä miksi. Mut elektroniikan puolesta täältä löytyy telkkareita, ne on kyllä aika huonoja. Sitten löytyy konsoleita, ne on kyllä aika huonoja. Sitten on pietsikoita, mut nekin on kyllä aika huonoja. Mut kaikki hyvä, mahtava ja loistava löytyy tuolta mun huoneesta tuolta takaa tänne. Eiköhän vaan skipata tää huoneen ja mennä sinne suoraan. Tervetuloa mun rallihuoneeseen. Täällä me testataan uusia ajosimulaattoreita mun friendien Kimi Räikkösen ja Hamiltonin kanssa. Ne ei nyt sattunut tulee paikalle, mutta täältä löytyy rallipenkit ja näyttö. Ei sen enempää, se on moro. Ja täältä löytyy meidän keittiö, vähän hienostuneempaa hovimestari, että se laittaa meille just safkaa tässä samalla. Kiitos. Ja nyt mennään meidän parkkipaikalle kattoo mun autoa. Ai niin, mullahan on voimakin, et käydä kattooks täällä näin? Oi, hei! Mä oon Pamela, Feetin vaimo ja tervetuloa taloomme. Me lähdetään suoraan kattoo autoa. Ei, mennään katsomaan mun vaatteita. Tää on mun superihkuvaatehuone. Tulkaa niin mä näytän teille. Täällä mä säilytän kaikkia mun ihania vaatteita ja kenkuleita ja korusia, jotka Feet on ostanut mulle. Tervetuloa mun parkkipaikalle. Kuten näette, niin täältä löytyy monia autoja. Täältä löytyy Porsche, Volkari, Toyota. Mut kuten yleensä, niin vaimo kössi mun avaimet, joten nyt me lähdetään vetämään mun kaikkein kalleimmalla peli. Se on tässä vieressä näin. Me lähdetään cruisailemaan tällä näin, että pitäkää vaan kiinni kuule, että tää lähtee 1000 ja 100. Tohon noin vaan. Se on Feet täällä tänään puhumassa. Mä ajattelin kertoa teille mun salista, mut näemmä, ketään ei kiinnosta. Joten se on vaan moro ja heippa! No niin, eli nyt esitellään meidän vessat, eli täältä löytyy tällaista. Feet, mene pois! Väärää vessaa! Sitten löytyy tuunettua pisolaaria, eeppisiä hanoja, normipyttyjä. Mitäs? Jaha, tämmönen raju meininki meillä on meidän talossa koko ajan. Ei. Eli mä olin Feet ja tervetuloa mun taloon joskus uudestaankin, toivottavasti tykkäsitte ja niin. Hei Feet, mitä sä täällä teet? Taas? Ei taas sun talo. Tää on Karakallion nuorisotila. Hei nuoret, lähdetään menee. Se on Feet tässä räppäämässä. Kuljen kadulla käppi päässä, mä oon jokaisessa videossa aina mukana. Ja mun muija on tossa takana.